Mä oon kuulkaas aika varma siitä, että homma on hallussa, ei vaan tällä tilalla, vaan kaikilla suomalaisilla tiloilla. Ja kyllä toi hallitus ihan hyvin hommansa tällä saralla hoitaa. Okei, mistä sitä aloittaisi? Vuonna 2022 Suomen eläinsuojelulakia rikkoi 30% tarkastetuista tiloista. Siis Suomen lakia, jonka mukaan on hyväksyttävää, että joka 4. lehmä elää kaulastaan parrassa kiinni. Yleisestikin vain noin 10% lehmistä pääsee ympärivuotisesti ulos, ja laitumelle pääsevien lehmien määrä laskee vuosi vuodelta. Sikaloissa taas sairaudet ovat niin yleisiä ja ilmanlaatu niin huono, että teurastamotarkastuksessa lähes 30% sijoista sairastaa keuhkokalvon tulehdusta ja 10% on sydänpussitulehdus. Ja tietenkin kokoomusvetoisen hallituksen toiminta on Stubbin mielestä hyvä. Se sama hallitus, joka on leikkaamassa opiskelijoilta ja pienituloisilta, mutta on syytämässä lisää rahaa turkistarhaukseen. Stubb väisteleekin eläinoikeuskysymyksiä, minkä kerkeää, eikä esimerkiksi osaa sanoa, pitäisikö turkistarhaus kieltää. Todennäköisesti tietäen, että hänen mielipide ei miellyttäisi kansalaisia. Stubb vastaa toki TikTokissa päivittäin presidentille niinkin tärkeisiin kysymyksiin kuin tykkääkö hän enemmän kebab-ranskalaisista vai rullakebabista. Tai kuinka monta punnerusta hän saa tehtyä. Tänään aamulla vedin 10 leukaa.